Ihan hyvin meillä on mennyt. Tämä on semmoinen kylkimöyryläinen, että se ei tästä mun vierestä lähde mihinkään. Me ollaan tehty töitä yhdessä. Me ollaan nukuttu viekukkai. Me käydään pissalla viekukkai. Ja mä oon kakannut 3 kertaa sisälle, kun mulla ei ole vielä valjaita eikä hihnaa, niin kukaan ei ole uskaltanut viedä mua sen enempää kakalle. Äkkiä ollaan käyty ulkona pissalla, mutta sitten tulee liikaa vauhtia ja joku pelkää, että mä juoksen auton alle, kun mä menen niin kovaa. Mutta tänään mä saan valjaat ja hihnan kohta, niin sitten mä pääsen ulos opettelee kakalle. Tapeteista on lähtenyt jo palaa. Mä oon kaivannut tämän keittiön kaapin alta pois, kun se jäi sinne jumiin. Mun kirjoista on lähtenyt sivuja. Ja sitten tää maisteli vähän Vennin nallipaperia, niin ehkä seuraava pieru iskee kipinää.